kokonaisturvallisuus. Se on niin kuin, että ei käy mitään pahaa. Että mä en ole kyllä ikinä kuullut sellaista. Se on musta semmoista, että on turvallinen olo. Varmaan sitä, että aika moni on turvallinen. No sitä nolle ei tule ihan hyvin mieleen. Että lapset ei saa koskea isien työkaluihin. Teen varovasti juttuja sellaista. Että kaikki on turvallista. No semmoista, että on aika turvallista tulla kotiin koulusta tai silleen niin kuin. Että on niin kuin liikennevaloja ja liikennemerkkejä, suojatietoja. Varmaan jotain kivaa. Tule katsomaan ja kokemaan, mitä kokonaisturvallisuus oikein tarkoittaa. Kokonaisturvallisuus 2015 messut. 4.–6.9. Tampereen messu- ja urheilukeskuksessa.